Tällä videolla puhutaan sellaisesta pelistä kuin Fatal Racing! Tämä julkaistiin vuonna 1995 PC:lle ja julkaisijana toimi tällainen kaikkien rakastama pelitalo kuin Gremlin. Gremlinia ei ehkä ihan parhaiten tunneta siitä, mitä ne teki PC:llä, vaan siitä, mitä ne teki Amigalla, useita huippuklassikkopelejä sillä aikakaudella. Mutta ei siitä sen enempää. Tämä on Gremlinin kehittämä arcade-ajelupeli. Niin kuin nimikin sanoo, Fatal Racing, niin tässä vähän niin kuin törmäillään ja voi jopa niin kuin räjäyttää vastustajan autoja. Jos tarpeeksi tulee lämyskää autolle, niin auto räjähtää. Ja sitä lämyskää voi tulla paitsi siitä, että tippuu jonnekin kuiluun tai ajelee pitkin seiniä, mutta myös siitä, kun vastustajat kiilailee. Se kiilailu ei ehkä varsinaisesti ole se pääpointti tässä pelissä, mutta se on semmoista kivaa ekstra puuhastelua, mitä voi tehdä. Oikeastaan tämän pelin se varsinainen koukku on siinä, että tässä on sellaisia, ne radat on sellaisia aika extreme, eli niissä on kaikkea älyttömän korkeita hyppyreitä. Ja sitten on erilaisia stuntteja, eli esimerkiksi sellaisia niinku silmukoita, niinku Sonicista tuttuja silmukoita, että vedetään ihan niinku toi ylösalasi ympäri. Ja sitten on korkkiruuveja. Ja siinä on semmonen niinku aivan mahtava selostaja siinä pelissä, että aina kun sä teet jotakin coolia tai on tulossa joku temppu, niin se on ihan super psyykatussa tilassa se selostaja, että se vetää tajutonta settiä. Katsotaan mitä muuta mulla oli täällä Bingo Cardissa, mistä mun piti puhua. Joo, eli mun ensikosketus tähän peliin oli tämmösen englantilaisen pelilehden kansi CD-ROM-levyltä. Eli siihen aikaan oli tapana, että tuli tämmönen, varmaan vieläkin on sellaisia lehtiä, missä tulee CD-levy tai DVD-levy kannessa. Mutta anyway, ne oli iso juttu siihen aikaan. Että CD-ROMissa saattoi olla sit kaikenlaisia niinku demopelejä. Yhdellä tällaisella kansi-CD:llä oli tämä Fatal Racingin demo, ja mä rakastuin siihen. Siinä oli just se kenttä, jossa oli se Golden Gunin, James Bondin Man with the Golden Gunin, se hyppyri, ja vitsi mä pelasin sen demon puhki. Ja sit kun tää peli julkaistiin, yleensähän mä niinku aina odotin, että joku Pelit-lehti tai vastaava, no oikeastaan se oli just nimenomaan Pelit-lehti. Ennen Pelit-lehti oli Mikrobitti, ja sitten oli Pelit-lehti, ja se oli vähän niinku mulle se pelaajan raamattu, että mä en ostanut mitään pelejä, mitkä sai huono arvosana. Ja mä olin niin innoissani siitä Fatal Racingista, koska mä olin todentanut sen laadun jo sen demon kautta, että ostin sen sitten ihan saman tien kun se tuli silloin lokakuu 95, niin menin Jyväskylän suomalaisen kirjakaupan alakerrassa oli niinku peliosasto. Ostin sen. Sitten menin siitä vähän matkaa, kun mennään sitä Jyväskylän kävelykatua alaspäin, niin siinä on siinä oli, ei tietenkään ole enää, mutta siinä oli toi Carols-ravintola, menin sinne niin se peli mukana ja söin Iso Carolina-aterian, joka ainakin muistoissa on niinku best ever hampurilaisateria, harmi ettei sitä enää mistään saa. Ja sit lähdin bussilla himaa ja ei kun pelaamaan. Ja sit mulla on semmonen muisto tästä pelistä, että silloin kun tähän julkaistiin lokakuussa, niin uusi vuosi oli siinä aika lähellä. Uutena vuotena tietysti siihen aikaan niin räjäyteltiin ihan sikana ja lapset niin kuin meni itsekseen ulkona hirveitten räjähdesatsien kanssa. Ja räjäyteltiin ja sinäkin uutena vuotena mulla oli varmaan reppu täynnä jotain kiinalaisia ja kissanpieruja ja roomalaisia kynttilöitä sun muita. Oli aika kylmä ulkona ja käytiin kavereitten kanssa niin kuin räjäyteltiin ja pidettiin hauskaa. Ja sitten aina kun tuli kylmä, niin jokainen meni niin kuin jonnekin lämmittelee. Mä menin sitten himaan ja mulla oli Pentium 90 siihen aikaan ja tää peli oli just niin kuin tuore. Koska mä olin just sen saanut ihan hiljattain, niin mä menin lämmittelemään ja pelaamaan tätä Fatal Racingia, mä muistan sen vieläkin. Ja sit aina kun oli lämminnyt tarpeeksi, niin peli kiinni ja takaisin räjäyttelemään. Siis siitä on jäänyt semmonen hyvä muisto. Ja sitten mä muistan tosiaan, että mulla oli niinkö sillä, että olisin halunnut myös Need for Speed 1, mutta tää vei pidemmän korjaa, ei ollut varaa molempiin, niin sitten mä valitsin tän.
Ehkä historian perspektiivissä varmaan niin kuin Need for Speed 1 on merkittävämpi peli kuin tää, mutta kyllä voin vakuuttaa, että sain tästä pelistä irti sen raha edestä kyllä viihdettä. Ratoja on auki alussa heti 8 kappaletta, sitten kun pääsee ensimmäisen tournamentin läpi avautuu 8 lisää ja sitten pienellä lisävääntämisellä on mahdollisuus saada 8 bonusrataa vielä auki. Radoissa on tosiaan ihan kivasti kaikenlaisia hyppyreitä ja korkkiruuveja ja silmukoita ja sitten kun saa ne toiset 8 rataa auki, niin ne muuttuu vielä pikkasen rankemmiksi. Kaikki tämän pelin autovaihtoehdot näyttää suhteellisen samanlaisilta, mutta ne oli kuitenkin eri tallien autoja, niissä oli omat eroavaisuutensa. Esimerkiksi joku auto saattoi kiihtyä hyvin ja joku auto taas saattoi olla erityisen kestävä ja jossakin oli hyvä top speed, mutta huono kiihtyvyys. Ja 2 autossa oli myös mahdollisuus sladitella, niissä oli grippi sen verran matala, että pystyi vetämään sivuluisussa mutkia. Hyppyjä alastuloissa tässä on tämmönen kiva efekti, joka luo illuusion siitä, että ne olisi oikeasti autoja ja että näillä olisi massaa. Eli kun auto tulee hypystä alas ja koskee tienpintaa, niin kumit vähän ulvahtaa ja sitten jousitus pikkasen tolleen keinuttaa. Tässä kun on nyt tätä videota varten pelannut tätä peliä, niin tässähän ei ole ihan täysin realistinen tää kuva, koska mä oon käyttänyt Super VGA-resoluutiota, mutta siihen aikaan kun ei ollut 3D-kiihyttimiä, niin tää laskettiin kokonaan softalla tää pelin grafiikka. Ja käytännössä oli pakko pelata VGA-resoluutiolla, jotta peli pyörii riittävän nopeasti, eli tältä se siis näytti silloin oikeasti. 3D-kiihyttimiä ei ollut silloin vielä saatavilla, kun tää peli tuli. Jos muistan oikein, niin Voodoo 1 tuli vuonna 1996 ja tääkin peli sai sitten myöhemmin Voodoo-päivityksen, mutta itse olin jo siirtynyt tästä pelistä eteenpäin. Laitetaan tähän ruudulle nyt näkyviin sitä, miltä se näyttää se 3D-kiihytetty versio. Omasta mielestäni softalla laskettu versio näyttää paremmalta kuin tää 3DFX Voodoo-versio, koska tässä on liian pehmeä tää filtteröinti. Ja itse tykkään noista kunnon chunky-pikseleistä. Tätä peliä pystyy pelaamaan muutamalla eri tavalla. DOSBoxin kautta on helppo pelata vaniljaversiota ja pienellä virittämisellä saa myös toimimaan ton 3DFX-kiihytetyn version. Ja sitten harrastajat on tehneet tällaisen projektin, missä on reverse-engineerattu tää peli niin, että tää on saatu pyörimään suoraan natiivisti modernilla käyttöjärjestelmillä. Ja sitten tää pyörii myös kannettavissa laitteissa. Mulla on tämmönen Android-kannettava, jossa pyörii RetroArchin päällä DOSBox ja tää peli pyörii oikein hyvin siinäkin ja sopii tosi hyvin kannettavaan pelaamiseen. Semmonen peli oli Fatal Racing. Yllätyin ehkä jopa hieman itsekin, miten hyvin tää oli aikaa kestänyt ja kuinka viihdyttävä peli tää on edelleenkin. Tuli pelattua yllättävän paljon sitä tässä videota tehdessä. Ja kuunnellaan mitä Fatal Racingin selostajalla on sanottavana niille, ketkä on kattonut video tänne asti. Congratulations, you're a winner! No se on just niin, ja me nähdään seuraavalla videolla. Moi!